3 varttia varmaan. Varikset nauraa, mutta ei se silti niin huono ole. Okei, tämä veneen pohjan valmistelu jatkuu, eli Kölin hiekkapuhallus. Niin tää piti vähän hommata nyt vehkeitäkin. Mä koitin kysellä, jos mä olisin saanut jonkun puhaltamaan, mutta mä epäilen, että se tulee myöhemmin käyttöön toi puhallin myös ja saan tällä aikataululla nyt homman sit hoidettua. Niin saadaan vetästyä maalit tohon Köliin ennen kuin sateet alkaa. Tässä on jo monta viikkoa ollut poutaa. Niin tosta nyt on tarkoitus aloittaa tältä puolelta. Tämä ei ole niin pahan näköinen, tämä on oikeastaan aika hyväkin. Mutta kokeillaan nyt tolla puhallusjutulla ja mä tiedän, että tästä pöntöstä tulee kyllä projektia sitten myöhemminkin. Että piti käydä hakemaan tuohon lainaan vähän isompi kompressori ja ei se nyt ole kovin iso tuotoltaan toikin, mutta joka tapauksessa 4 kilowatin moottorilla ja 3-vaihekone, niin saadaan siihen pikkusen enempi paukkuja tuohon. Mä sitä sen verran kokeilin, että kyllä se toimii, mutta ei siinä nyt yhtäjaksoisesti mitään valtavan pitkiä taakeja saa puhallettua, mutta kokeillaan nyt joka tapauksessa. Toi on hakattu sillä neulahakkurilla koko Köli, ettei se nyt tarvii paksuja kerroksia saada pois, että saa sen pintaruosteen siitä. Toinen puolihan siinä on pahempi, mutta katsotaan se tossa sitten erikseen, miltä se näyttää. Ei kun kokeilemaan. No niin, sitä on aloitettu nyt touhuun ja tää on nyt 25 minuuttia myöhemmin tilanne. Ihan koko aikaa ei ole touhuttu ja kompressori annettu käydä vähän pätkissä. Hiekkaa on nyt jo levitetty. Tuolla on ensimmäinen 25 kilon säkki tuolla fytyssä. En tiedä paljonko siellä on vielä jäljellä. Mutta tää tulee ihan yllättävän puhtaaksi. Et se on nyt enää, mitä tosta sanois, puolet tästä ensimmäisestä puolesta. Et kyllä sillä saa ihme ja kumma tolla koneella. Toki mä tein sinne nyt heti alkuun ennen kuin kokeilinkaan sitä pyttyä, niin laitoin sinne sisälle sellaisen suositellun jostakin foorumilta kotimaiselta löysin ohjeen, missä sanottiin, että pitää laittaa putki pystyyn tuonne pohjaventtiilistä ylöspäin. Eli tuolta pohjasta kun lähtee tuon letkuliikenteeseen, niin siitä menee tuohon pyttyyn vaan yhde tuolla pohjassa. Niin siitä on semmonen joku 30 sentin putkenpätkä niin tuolta ylöspäin tuolla pytyn sisällä. Ja se on 10 milliä päältä kupariputki, koska ne on niin mitättömän kokoiset nuo yhteet, niin se kävi sinne tonne yhteen sisälle ja siihen on porattu 5 millin reikiä vähän sinne tänne osittain sillä kiertävällä spiraalimaisella systeemillä, niin se oli sitä varten, ettei se menisi niin helposti tukkoon toi reikä tuolta pohjasta. Se ei mennyt nyt vielä kertaakaan, että koputtaa puuta. Mutta nyt on hetken saanut jäähtyä toi kompressori, niin ei muuta kuin jatketaan harrastusta. Varikset nauraa, mutta se näyttää silti ihan hyvältä. Se on 3 varttia ja se on aika lailla valmiissa kunnossa. Toista säkkiä meni hiekkaan, mä 1 säkin lisäsin ja jotain sitä luokkaa ehkä se on. Nyt täytyy vaan vaihtaa kamat toiselle puolelle ja kokeillaan sitä ruosteisempaa puolta, että miltä se alkaa tuntumaan. Mulla oli ihan nyt vaan hengityssuojain, semmonen vähän parempi kaasunaamartyyppinen. Ei ole mitään tossa maskissa tai tossa puhallushupussa minkäänlaisia ilmansyöttöjä siihen nyt tässä näissä ekoissa kokeiluissa ainakaan. Mutta koitetaan näillä pärjätä. Ihan hyvin se onnistui, toi niin pitkäaikainen ja 5 minuuttia enintään varmaan kerrallaan tai 10, niin sitten saa pitää jo pienen tauon. Mutta ihme ja kumma, se onnistuu. Okei, toista puolta menty nyt. Ehkä 3. tai jotain. Tää on selvästi ruosteisempi tää puoli ja paksumpaa toi ruostekertymä tuossa pinnassa. Mutta kyllä se lähtee siitä menemään aika syviäkin
kraatereita tuossa pinnassa näkyy. En tiedä onko ne ihan. Täytyy ehkä noita pahimpia vielä hiukan puhaltaa, mutta joka tapauksessa verrattuna, jos tätä nyt teräsharjalla tai millä tahansa muulla vehkeellä yrittää, niin ei se kyllä tule lähellekään tuon noin hyvin otettua se ruoste pois ja karhentuu se pinta aika mukavasti. Mulla on sitä 0,1-0,6 hiekkaa nyt tässä vehkeessä ja yhtään kertaa ei ole tarvinnut vielä heilutella tuota pönttöä, että vähän tulee epätasaisesti jossain kohdassa, varmaan kosteutta pääsee nyt sitten jo vähän pidemmän ajon jälkeen, mutta sen koko ajan kuitenkin puhaltaa. Ja tämä on tosiaan ensimmäinen, yhtä kokeilua lukuun ottamatta, niin ensimmäinen puhallushomma koko vehkeellä, että siihen nähden ihan tyytyväinen, koska toi ei nyt ole mikään ammattitason vehje, mikä tietenkin olisi saanut olla, mutta ei nyt ole. Niin mutta se jatkuu se homma ja kyllä tämä puhaltamalla tämä homma, niin jos vaan mahdollista on, niin kannattaa tehdä. Kyllä tämä niin selvästi etenee tämä homma, jopa näillä tällaisilla kotivehkeillä, että kyllä toi muulla konstilla on kyllä tavattoman työläs. Tietysti joka paikassa ei voi tätä tehdä, mutta näin kotipihassa voi. Mutta vielä täytyy vähän aikaa mennä, niin. Katsotaan tulisiko se valmiiksi. Se olisi puhallettu. Sitten 3 säkkiä oli hiekkaa, pikkusen jäikin vielä varmaan ehkä puoli säkkiä tai jotakin. Mutta siitä tuli kyllä ihan siisti. Tämäkin puoli, joka oli aika lailla ruosteessa, niin kyllä se kaivo noin ihan pohjaa myöten suhteellisen hyväksi. Sitten pitäisi ruveta taistelemaan siihen vaan se epoksipohjamaali päälle. Eikä se ohje ollut, että ennen kuin pöly laskeutuu, niin vedetään jo maalipintaa, ettei tuuppaa pintaruostetta. Mutta tosiaan kompurassa tuottoa en tiedä, mutta 4 kilowatin moottori siinä on, niin se kertoo aika lailla. Ne on varmaan aika samanlaisia kuitenkin kaikki, noin niin kuin keskimäärin niin kuin tuotoltaan, jos moottorin tehoa katsotaan. Niin tällainen on tää pytty, että tässä on tosta laitetaan hiekka sisään ja kierteitä, niin se on varmaan ihan hyvä ratkaisu. Ja jonkun verran se kiusas nyt sitten kosteutta tuli, että tässä on vaan yksi vedenpoistaja tässä välissä, että toi kompressorin päässä ei ollut, mutta että tossa hiukan näkyykin sitten, että kun välillä päästin paineet, niin se päästää noin vedet pois tuolta, niin kyllä sitä varmaan desilitran verran voisi sanoa, että tosta tuli pois. Ja toi puhalluspistooli itsessään, niin kyllä se nyt jo vuotaa. Se päätytiivisteet, en nyt välttämättä menisi kehumaan niin paljon pistoolimallia, mutta joka tapauksessa se härveli toimii, että ihan kai se on oltava tyytyväinen, että homma tuli ainakin hoidettua ja nyt siivotaan ja eikö äkkiä maalit perässä. No niin, aurinko paistaa aika lämpimästi, mutta siinä on nyt ensimmäinen kerros, vähän toistakin varmaan. Vähän lämmin on, mä 20% planttasin noita maalijuttuja, tinneriosuutta vähän lisäsin siinä. Se kyllä ohjeistettiinkin 20% toi eka kerros, mutta nytpä se on piilossa, ettei pintaruosteet lyö kiinni. Olisiko se tauko välillä? Koitetaan.